Yes. Eli. Nyt on tullut vuoro. Viidoinkin kiusata vähän Norjaa. Piinapenkkiin. Norja on vuorostaan nyt piinapenkissä. Ja tää on tosi erilainen, mitä mä olin kuvitellut. Mä ajattelin, että roustaa vähän Norjaa, mutta mä annan Norin roustaa itse itseään. Tai vähintään ottaa selvää siitä, että osaako Nori valehdella. Eli, jokaiseen kysymykseen sun tulee vastata valehtelemalla. Sä et saa vastata totuutta, vaan sun pitää vastata valehtelemalla. Okei. Mitä kuuluu? Ihan paskaa. Ihan kuraa. Okei. Siisti kuulla, että se menee huonosti. Tampereen kanssa jälkiautossa ja tuo sataa lunta ja Henkka nyt tuli tuolta Porista asti tänne ja ei voi huonommin mennä. Thanks. Alright. No, nautitsä karpia lomasta? En yhtään. Hyvä, en mäkään. Se oli katastrofi koko reissu ja sikin pitää niin oli. Kaksi henkilöä. Ketä sä vihasit eniten talossa? Sua ja Niko. Okei, kiitti. Kasti. Yli on ihan paska, ei. Niko päivittää. No, panneks Niko päivittää? Ei missään nimessä. Tää on paha, kun mä joudun hetken miettimään. Tää on kunnon brain fuck. Alright, sit tulee paha. Oot sä neitsyt? En. En ole neitsy. Nyt mä voisin sanoa näitä. Holy shit, se on se kala. En mitään. Ei. Shit. Fuck, tohan asti selvisää hyvin. Joo. Oot sä hetero? En. Okei. Uskonko mä? Ehkä. Kaksi parasta tyyppiä talossa. Kaksi. No ehdottomasti Jessi. No Jessi Katilla. Okei. Hei, kiitti oikeesti. Lemppari. Kiitti Nori. Mä luulin, että sä niinku tykkäät musta. No vihaan sua ei. Damn. Millaista naisista sä pidät? Okei. Mä pidän naisista, joka on käyttää erittäin paljon meikkiä. Duckface huulet. Piirretyt kulmakarvat. Sitten semmoset ripset, että jos se rapsattaa silmiin, niin se lentää. Ja mä tykkään myös naisista, jos ne ei vaan kerro itsestään mitään. Ne vaan menee, missä menee. Ja ei pistä viestiä koskaan. Ja saa käydä vieraissa. Käyttää mitä käyttää. Tää on mun unelmanainen. Joten nyt kuulitte kaikki tämän kaltaiset, please, oikeesti. Nori DM. Laitatkaa mun DM. Mulla on vänne muottamassa. Mä en pysty hänlaa, ettei mun kaverit hänlaa, ettei Jonas. Okei, tää oli hyvä, tää oli hyvä. Mikä on sun isoin turn off naisessa? Isoin turn off. Luonnollisuus, joo. Jos sä oot mahdollisimman luonnollinen ja kaunis, niin hyi saatana. Niinku mitä helvettiä. Nimenomaan, siis kaikki ne, laitatkaa mun DM. Äijä voi mistä ansaa ryöstää. Tää on hauskaa, tää on hauskaa. Tää on erilaista. Oh my god. Minkälaista seksistä sä pidät? No kun mä en oo neitsyt, niin... Ja mä oon nussinut niin paljon, niin en mä tiedä. Ei vittu, nyt sä saat vielä kusettaa. Tää ei vittu toiminut, mutta nyt sä saat kusettaa se oikein. Se. Vedetään. Fuck. Automyyjä ammatilta, kun on ollut joskus. Okei. Viimeinen valehtelukysymys. Tämä on kysymys,
jonka sä kysyit myös multa. 50 Cent sanoi haastattelussa, että naisen persereikä maistuu kolikolta. Oletko syönyt kolikon makuista persettä? Mitä ei ole mistä mun tanssa? Damn, son. Come on. En mä tiedä. Kysy uudestaan. 50 Cent sanoi haastattelussa, että naisen persereikä maistuu kolikolta. Oletko syönyt kolikon makuista persettä? Damn. Oon syönyt persettä, mut en tiedä maistuiko kolikolta. Ehkä euro tai kaksi. Mut saaks mä heittää bumerangineet takas? Et. Saaks mä edes mitään kysyä sulta? Et. Ei. Niinku porikäng vaan tulee tänne Espoon huudelle ja löydyttää mua tälleen. Bam, bam, bam. Come on, okei. Okay. No niin, viimeiseen saat vastata. Sun täytyy vastata totuudenmukaisesti. Sun pitää nyt valita näistä kolmesta itsellesi vaimo. Okei. Okay. Jessica, Iita, Tilda. Näistä kolmesta itselleni vaimo. Damn. Onks vaihtoehto Niko Saarinen täyteen? Onks täs mitä mun vaihtoehtoa? Voiks olla homoseksuaali tässä tilanteessa? Saat. No offense, mut eiks? Oikeesti. Huikee, tää oli hauskaa. Muistakaa, että tää oli leikkiä. Ja mä käskin se valehdella. Se oli ihan hyvä. Mun mielestä oli hauska. Jos te tykkäsitte, pistäkää peukkuu. Seuratkaa, tilatkaa, tehkää ihan mitä haluatte. Muistakaa nauraa, kaikki on vaan huumoria. Peace out. Ja ehdottomasti painakaa sitä kilikallikelloa ja tilatkaa tää kanava. Tää on niinku, tää tulee aitoa settiä. Okei, tää video nyt, tähän pakotti mut valehtelemaan, mutta aitoa settiä. Ja näinkin hauskaa settiä. Peace, man! Awesome.